Moi! Tervetuloa katsomaan mun uutta viikkohaastevideota. Tällä viikolla, mikä tästä nyt alkaa, mä tuun kopioimaan joka päivä yhden mun seuraajan outfitin. Mä pyytelin näitä mun Instagramin ja Snapchatin puolella, joten jos ette seuraa mua vielä siellä, käykää ihmeessä seuraamassa. Ja tosiaan mä valitsin kaikkien näiden viestien joukosta 7 asua, jotka mun oli suht koht helppo toteuttaa. Ja mä tuun elämään seuraavan viikon teidän asuilla. Aloitetaan sillä, että mä käyn nämä kaikki asut tässä läpi ja näytän alkuperäiset kuvat. Te voitte sitten katsoa, että kuinka hyvin mä onnistuin kopioimaan ne. Laittakaa hei isot peukut pystyyn, jos tykkäätte näistä. Ja kommentoikaa alle, että mikä asu näistä oli parhaiten onnistunut. Aloitetaan tästä ensimmäisestä asusta. Tää oli mun mielestä tosi kiva ja mä otin tän tähän sen takia, että tää oli myöskin tosi ajankohtainen, koska tosi iso osa näistä asuista, mitä mulle lähetettiin, oli kesävaatteita ja mä en voi niitä tuolla pakkasessa käyttää, joten mä otin tähän nyt ensimmäiseksi tämän. Mä otin tähän asuun mustat perus Timberlandit, mitkä multa löytyy. Sitten siihen kuuluu myös musta pipo. Tää näyttää aika samalta kuin ton mun seuraajan outfitissa. Sitten valkoinen villapaita, mustat housut ja sitten tällainen ruskea teddytakki. Se nyt ei ole tuossa kuvassa tällä tytöllä päällä, mutta mä aion todellakin pitää tätä päällä, koska tuolla on kylmä. Mulla on sellainen fiilis, että tästä videosta on tullut jo ihan super pitkä ja kukaan ei jaksa katsoa tätä, niin mä yritän tiivistää näitä päiviä mahdollisimman lyhyään, mutta tänään mä oon menossa näkemään Ninniä, koska se menee ottaa sen ekan tatuoinnin. Ja mä oon ollut mun kahden munkin hyvän kaverin tukena, kun ne on ottanut tatuoinnin, niin totta kai me jeesaan Ninniikin. No, Ninni, mitkä on fiilikset? Vähän pelottaa. Kuinka paljon asteikolla 0-10? 10. Tästä tuli niin siisti. Oletko iloinen? Olen todella iloinen. Seuraava asu tulisi tässä ja tässä on vähän haastavaa se, että tässä ei näy mitään niin kuin päällysvaatteita. Okei, tää yläosakin on kyllä takki, mutta mä en ihan ainakaan itse tällä tarkemmin mennä tonne pakkaseen. Plus, että tässä ei näy kenkiä, joten mä ajattelin käyttää tätä asua sellaisena päivänä, kun mä tiedän, että mä oon suurimmaksi osaksi vaan kotona tekemässä töitä, eli addun koko outfitti. No niin, tämän päivän asuna mulla on tää addun koko asu ja mulla on tänään tiedossa aika paljon työhommia kotona ja mulla tulee pari kaveria tähän käymään, niin tää on ihan täydellinen asu tälle päivälle. Katsotaan vielä miltä se näyttää päällä. Mä yritin ihan huvikseni ottaa vielä saman tyylisen kuvan kuin toi alkuperäinen, mitä ootte mieltä, tuliko näistä samanlaiset. Mut ainakin tää asu näyttää oikeesti ihan samalta ja meillä on vielä samanlaiset hiuksetkin tän neitokaisen kanssa. Niin, mitä sä teet? Testaan meidän uutta temppua. Okei, me harjoitellaan nyt tekemään tällaista temppua, jossa... Ota sukat pois. Okei, eli miten tää käytännössä? Eli mun pitäisi tulla silleen, että mun selkä on tähän päivään. Joo, ja sit sun pitää pysyä siinä, että sä tipuu mun päälle. No entä jos mä tipun? Sitten sä tipuut. Ja nyt mä oon sattunut. Vähän pidä suskin. Ei mä uskalla, oikeesti niin mä en uskalla. Tätä paikkoja. Joo. Eli nyt sä tiput mun päälle. Niin, ennen kumpi on parempi. Hyvä, että on nää urheilulliset addun vaatteet päällä, kun täällä näköjään meni ihan jumpaksi. Tää mitä hitto sä teet? No niin, mä oon nyt Ninnin kanssa aloittamassa pitkästä aikaa TikTok-liveä. Mä en oo ollut kauhean aktiivinen siellä nyt moneen viikkoon, mutta asia on korjattu ja katsotaan, mitä kaikkea kivaa me sinne keksitään. Täällä pidetään TikTok-liveä Ninnin kanssa. Shout out kaikille, jotka tätä katselee. Käytäis mä enemmän mekkoja vai housuja? Kesällä oikeesti tyyliin pelkästään mekkoja. Mm. Talvella minulla ei ole jalassani mitään. Noi, mitä mä saan näytetty? Housuja. Seuraava asu on ehkä kaikista vähiten mun tyylinen. Vaikka nämä kummatkin vaatekappaleet löytyy multa, niin jotenkin mä en ehkä itse käyttäisi näitä tälleen. Nää näyttää tällä tytöllä tosi kivalta, mutta mua jotenkin
itteeni ahdistaa käyttää näin vaaleita asua, paitsi tietenkin kesällä, mutta esimerkiksi tuolla loskasäässä mua pelottaa käyttää valkoisia housuja. Mutta nyt mennään tällä sekä sitten tällainen samantyylinen kauluspaita, vaaleisiniraitainen. Tässä on tää mun tän päivän outfitti, joka on samanlainen kuin tällä Stella Matildalla. Ja no, nämä housut nyt ei ole ihan samanlaiset, koska näissä on nämä reijät, mutta mulla ei ollut ihan perus muita valkoisia housuja, nämä on aika niin kuin lähellä. Ja sitten tää paita on mun mielestä kans tosi samannäköinen. Mitä sä oot mieltä, onnistuinko mä? Mun mielestä sä oot onnistunut tosi hyvin tässä. Mua vaan vähän pelottaa mennä näillä valkoisilla housuilla tonne ulos, koska tuolla on niin paljon lunta, musta tuntuu, että kaikki toi räntä ja muu jää sit kiinni näihin housuihin, mutta katsotaan. Tätä mä just tarkoitin, siis kattokaa tätä maata, kuin likainen tää maa on ja tää lumi, ja sit mulla on nää valkoiset housut. Ei oo ainakaan vielä mennyt likaiseksi, mut katsotaan kohta. No niin, nyt tulee seuraava haaste. Näillä valkoisilla housuilla me siedään salaattia tästä sohvalla Mimin kanssa. Ja mulla on nää valkoiset housut, mua pelottaa ihan sikana. Tästä näkyy tosiaan vielä tää alkuperäinen kuva, joka oli mun mielestä tosi kiva. Vaikka ne on silleen tosi perusvaatteet, niin ne on kumminkin sellaiset vaatteet, että mä en oikeesti ehkä itse käyttäisi. Tai jotenkin tää on kauhean vaalea ja mä oon ehkä enemmän vähän tällainen tummempi ihminen pukeutumisessa, mutta tää on tosi kiva. Tulee tällainen kesäinen fiilis. Tässä seuraavassa asussa oli kaikista eniten kaikkia erilaisia vaatekappaleita ja asusteita. Eli aloitetaan sillä, että laitetaan tämmönen samanlainen hattu, samantyyliset kengät, sitten tällainen harmaa pitkä takki ja kutsivyö. Täällä mun ihanalla seuraajalla on tässä kuvassa vissiinkin viininpunainen villapaita. Mä en tiedä, onko se joku iso huivi tossa päällä vai onko se villapaita, mutta mulla ei ole kumpaakaan viininpunaisena, joten mä otin tällaisen mustan villapaidan, joka on aika lähellä tota, ja sitten farkut. Ai vitsi, mä fiilaan tätä mun tän päivän luukkii. Tää on just sellainen asu, mitä mä voisin itsekin käyttää, mutta en olisi ehkä niinku itse keksinyt yhdistää näitä vaatteita. Tykkään tosi paljon. Nyt mä oon niin kyllästynyt tähän lumeen. Ainakin täällä Helsingissä on jo ihan liikaa lunta ja hirveä ilma. Mä oon menossa käymään tossa Redissä yhdessä tapaamisessa. Ja tää asu kyllä sopii tähän ihan täydellisesti. Tässä näette mun välipalan vs. mitä mä haluisin. Mut mä pysyn vahvana ja pysyttelen tässä. Tää seuraava outfit on talvisessa ympäristössä otettu, mutta tästäkin puuttuu takki, joten mä ehkä yhdistän tän sit vaan perus mun mustaan talvitakkiin, mutta kenkinä löytyi multa melkein samanlaiset tällaiset harmaat Nikeit. Sit löytyy tällaiset kamohousut, mistä mä tykkään tosi paljon myös itse, ja sitten musta paita. No niin, tässä on nyt tää seuraava asu. Ja tää on yksi näistä mun sisäpäivän asuista, koska tänään mun tarkoitus on olla suurimmaksi osaksi vain sisällä. Niin mulla on hiukset kiinni, niin kuin tässä alkuperäisessä kuvassa. Sit mulla on musta pitkähihainen paita, tällaiset kamohousut. Ja jos mä en ihan väärin näe, niin nää saattaa olla jopa ihan tismalloin samat lenkkarit, mitä tässä mun alkuperäisessä, tai siis tässä mun seuraajan kuvassa. Niin kun mä nyt vaan otan nää kengät sisällä pois, niin tässä on mun tän päivän luukki. Mitäs tykkäätte? Joo, mulla ei ole mennyt tällä viikolla ihan putkeen nämä mun tilaukset. Jotkut näki varmaan tämän mun katastrofin ton Ikea-toimituksen kanssa tuossa aikaisemmin mun somesta. Ja sitten tänään me tilattiin Ninnin kanssa Mäkkäristä ja me saatiin Joukopeen tilaus. Eli me saatiin väärän ihmisen ruuat ja meidän ruuat meni ilmeisesti Joukolle. Mutta onneksi Voltilla ja Ikealla on kummallakin hyvä asiakaspalvelu ja mä sain sieltä sitten rahat takaisin, mutta kyllähän tosta kumminkin tuli vaivaa ja nyt on ainakin tällä hetkellä itellä sellainen fiilis, mikä olet? Niin, nyt on ainakin tällä hetkellä itellä sellainen fiilis, että ei kyllä tilaa enää mistään mitään. Ikeasta haetaan itse tavarat jatkossa ja Mäkkäriin kävellään itse. Kun tuut sun kaverille kylään ja ensimmäinen osoite, mihin menet. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, on tällainen outfitti ja tää on mun mielestä tosi kiva, mutta tässäkään ei ollut tosiaan sitä takkia päällä, joten
Mä yritän käyttää tätä sellaisena päivänä, kun mä oon mahdollisimman paljon sisällä. Tai jos sattuu olemaan semmonen päivä, että mä en liiku kotota vaikka ollenkaan. Tähän asuun mä löysin mun kaapista tällaisen pitkähiäisen crop top mallisen mustan paidan. Sit filan nää peruslenkkarit. Näyttää ehkä eniten samalta kuin tällä tytöllä. Ja nyt siinä on kaikki väärinpäin. Ja sit vikana tällaiset ruutuhousut. Musta tuntuu, että tässä saisi ehkä aika samannäköisen, mut katsotaan. Näyttääks tää yhtään samalta kuin alkuperäinen? Vitsi, mä en kyllä oikeesti uskalla varmaan lähteä näillä kengillä tonne ulos, koska ne on ihan valkoiset ja vielä nilkat paljaana. Tiedätte mun mielipiteen siitä. Mutta muuten tää outfitti on tosi kiva. Mä voisin kyllä käyttää tätä. En olisi ehkä itse valinnut tätä vaateyhdistelmää, vaikka nämä kaikki löytyy mun kaapista. Mutta mun mielestä on tosi kiva. Mitä te ootte mieltä? Kommentoikaa alle. Mulle saapui just postilähetys, jota mä oon odottanut tosi pitkään. Mä voin antaa teille vähän sneak peekkiä mun synttäriasusta. Mulla on synttärit 2 viikon päästä ja koska mä olen extra, niin mä oon stressannut mun mekkoa jo varmaan 2 kuukautta. Mutta tänään vihdoin mun mekko tuli postissa. Mä en halua näyttää sitä teille kunnolla, mutta näette nyt siitä vilauksen. Oh, siis kattokaa tätä kangasta. Tää on niin täydellinen, eli siis nudea ja tällaista hopeata bling-blingiä. Tietenkään tästä ei saa nyt vielä mitään kuvaa, että miltä tää näyttää oikeesti, mutta käykää sit kattoo mun somesta. Mulla on 15. päivä tää sit päällä. Haluatteko te muuten, että mä kuvaan mun synttäreistä jotain vlogia? Mä en oo ikinä kuvannut mun synttäreitä, mutta tänä vuonna mulla on jälleen kerran tulossa tosi isot juhlat. Mä ollaan eka eräässä hotellissa mun kaveriporukan kanssa. Mä otin sieltä sviitin, jälleen kerran koska olen extra. Ja sitten sieltä siirrytään baariin jatkamaan iltaa. Mut joo, vois olla ihan kiva kuvaa siitäkin videota, joten kommentoikaa alle, jos haluatte nähdä. Jes, siinä oli tää video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Laittakaa hei peukut pystyyn, jos haluatte lisää näitä viikkohaastevideoita ja lisää videoita seuraajiin liittyen. Ja muista ottaa mun somet haltuun, koska siellä aina kysytään kaikkea tällaista tuleviin videoihin liittyen. Ja jos sä haluat messiin mun seuraavalle seuraaja-aiheiselle videolle, niin kannattaa olla kuulolla etenkin mun Instagramin puolella. Jes, me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!